Hana peeveli, kun se ei asettu. Jes, naksat auki. Tää on morjesta vo. Ruvettaa yrittää konetta käymään, vai ei onnistu, jos ei saa tää polttoainevuotoa kuriin. Tuossa on nyt 2-pitoisen Setorin varaosanumerolla ostettu tarvikehana. Eihän se käy tänne näin. Otan tämän panjoputken täältä irti. Mä lähden käymään IKH:lla kahtomassa, saisiko tähän vaikka tavallista LED-kuvaa teetettyä väliin. Tämä helmi ei käy tuon vanhan kanssa helmi, niin tää on ihan eri liitin tuossa hanassa. Otetaan tuo malliksi matkaa. Tuolla on helmeen varten tommonen oma pesä ja tässä ei ole helmiliitosta. Katsotaanpa lähteekö tuo mäntää tuolta pellolta. Siellä on vaan tommonen. On siellä korkki. Tuota korkkia on kirinyt tällä messinkruuvilla, että se imee tuota läpyskää sisäänpäin, niin se tiivistää tuota korkkia, mutta se on niin kulunut, että tämä ei enää pidä. Se vaan vuotaa. Se kun pääsee tuonne hahloon se löpö, niin se sitten vaan vuotaa siellä. Vaikeaksi meni tuo hanahomma, ei ollut IKH:lla liittimiä, se on hydrauliikkakauppa enemmänkin ja tämä on polttoainepuolen juttuja. Ja siellä on 16 milli hieno kierre tuolla hanassa ja tuossa mutterissakin on, mikä tämä alkuperäinen on 16 milli sama kierre, mutta kun ei ole samanlainen kartio, niin ei oo. Tuonne piti porata vaan poraterällä nyt isompi reikä, että menee tää putken pää tuonne. Tuollakin on vähän teflonnauhaa, tuolla on usiitti tuolla ylhäällä, tuossa on teflonnauhaa. Mä ollaan nyt kokkeille riskillä, että lähtisikö tämä tiivistymään. Ei auta muu. On mulla tuolla sitten IKH:lta otin niin kun liittimiä, että ne pitää hitsata sitten yhteen ja saada silleen joku adapteri tehtyä. Mutta on niin harvinainen tämä hanan pää, että vaikea on. Sehän se leviää, kun pistää tuon polttoaineen. Jes, uusi hana pysyy tuommoisella patentilla kuivan. Vaikka on itse porakoneella porattu tuolle kartiolle se pesää sinne. On sekin. 10-30 öljyä mä oon tän nyt laittanut. Tämä on halavinta ja pitää kuitenkin kohta vaihtaa, mutta pitää pari litraa lisätä siihen. 15-40 miesten laitan tänne, kunhan tuota on esimerkiksi lämmityskäyttö tehty ja vähän pyörinyt, niin pitää sitten vaihtaa öljyt. Tähän koekäännöstykseen menneen mä alavattiin. Nyt tuli tuonne kakkosmerkin kohtaan tuo öljy. Pitäisi keksiä se kumi. Hihnat on kiritty. Laturi on todennäköisesti sökö. Sille nyt ei mitään voi. Ilmattu. Tänne piti kaattaa pikkasen jäähdinnestettä. Pikkusen vaijaa. Muuten se alkaisi olla siinä. Nyt. Minä otan tämän poikkeen. Ilmansuodattimessa mulla ei ole vielä öljyä. Ei laiteta vielä sitä sinne. Tuo on kiritty kiinni, tuo on kiritty kiinni. Tuo pikkusen tihkuu, tuo panju ja tuo pikkusen tihkuu. Siinä on ne vuojot polttoaineelle. Öljyvuotokin siellä on yksi. Nimittäin jos tapahtuu jotakin, niin saa löytyä kinttaan tuo, niin se tukehtuu. Se on semmonen hätäsammutin, panna sun renkaan päähän. Se on nyt historiallinen hetki. Nyt on oikeasti historiaa tehdä nyt. 8 kuukauden remontti takana. Katsotaan lähteekö Setori käyntiin. Penkki on paikallaan, akku on kiinni.
öljyt, nesteet, kaikki on sisässä. Pientä löpövuotoa löytyy, pientä öljyvuotoa löytyy, mutta nyt vaan starttailemaan. Sähköt on vielä vähän kesken, laturi on sökö, mutta ei se mitään, lähdetään kokeille, lähteekö se tori käyntiin. Ja se tori pitää käynnistää ensimmäisen kerran kuulemma ilman pakosarjaa. Ja syy on se, että pystyy heti näkemään, käykö se 2 pytyllä. Kuulemma näitä 1-pyttyisiäkin 2-vitosia on aika paljon. Ja ei muuta kuin kuulossolmet päähän. Jos se lähtee oikein se tuli, niin sehän voi ääntää vähän se. Ei katsi. Mutta näin mulle kerrottiin, että pitää pakosarja jättää pois. Vaihekeppi on vapaalla ja päävirta päälle ja avaimet sisään, merkkivalot sytty. Nyt mä hehkutan tuosta pikkusen. Puolipuristi ompea. Pikkusen kaasu. Oho! Laakista käy! Kipeänä sinkkoille. Sehän lähti. Ihan uskomaton. Sieltä nuplo kipeeniä tulee. Kyllä se käypi 2 pytyllä. Ai tule kuumataan. Se kaasupolkimen palautusjousi ihan ei ota sitä takaisin. Se oli ensi startti. Aivan huikea fiilis kyllä, aivan mahtava. Laakista tulille. En tiedä miksi ne on paljon kipeänä sylkeen, mutta en ole kyllä hirveästi ennen ilman pakosarjaa rattoreita kyllä käytellyt. Onhan siellä polttoöljyä, mikä ei kaikki kerke palla. Mustaa savuahan tuo plykkäs tuosta. Huh. Joskohan se pakosena laittaa kiinni ja vielä kokeilla. Ihan vasiten vois kyllä kokke. Siellähän tulo kaatamalla vettä. Pakko tuo ovi auki, että pakokausta lähtee pihaan. Ja Valametin pakosarjan tiivisteet passaa tänne. Tai se putki vielä käy hakemassa. Se on kiinni. Rajusti lentää öljyä moottorista, siellä on isoja vuotoja vielä tuolla öljyn suodattimen kuppeissa. On siinä duunia vielä, mutta ottaa se pakaria. Kai se pysyy siinä sen ajan. Ei sitä montaa minuuttia voi käyttää. Kaikki öljytti lentää koneesta pellolle täällä. Tää kyllä melko korkea rakvaattori. Sähköt päälle. Pikkusen kaasua ja pannaanko pikku hehkutuuviin.
Imuilma ääntä. Öljypaineet on ihan tapissa yli 6 baari. Onnistuukohan lennosta säät? Nyt tuli 5 baari. Ihan lorona valluu tuo öljy. Käypi tyhjääkin vielä. Ovella imuilma ujellut, siellä kun ei ole öljyä eikä ole tässä sitä hattua, että onkohan se normaali, että se tuolle niin kuin, vähän niin kuin viheltää. On kyllä paljon tekemistä noiden öljyvuotojen kanssa. Ja öljynpaineet on kovat kuin 5 baaria yli, mutta niitä pitää vielä säätää. Mikä pakokaasu tuli. Ei muuta kuin vaan lentokoneen moottoreita seuraavaksi rakentamaan. Se oli siis mun 4. moottori, mitä on rämplännyt käymään. Valametit, tekstat, maamoottorit ja nyt lähti setori. Paljon siinä on vielä duunia. Öljynpaineet oli hyvät, nousi yli 6 baarin siinä ekastartissa. Nyt kun pyörittelin, ne putosi 5 baariin kylmillä öljyillä, mutta ainakin siellä on aika kovat paineet kylmänä. Pikkusen liian kovat. Niitä pitää laskea. Siellä on öljylammikko lattialla. Syystä, että tämä jakoblokki vuotaa ihan lorona. Ilmeisesti täältä vuotaa suodattimen kupin tiivistekki pikkusen ja sitten vuotaa tämä kuvernöörin koppa. Eli 3 vuotoa silloin ainakin. Täällä on polttoöljyvuoto. Tuossa on polttoöljyvuoto. Nuo pitäisi korjata. Mutta tuo öljyvuoto tulee ihan lorona siis tuolta ja tämä on paskamainen ottaa täältä pois, koska tämä suodatinpaketti törmää tuohon etukehtoon. Ja se voi vaatia, että etukehtoa pitää pakittaa 2-3 senttiä pois, niin se vaatii sitten, että pitää syylläri repiä tuolta pois. Tuo on niin paskamainen irrottama, olen yhden kerran tehnyt silloin talvella ja oli pakko peruuttaa etukehtoa. Tuolla on pienet putkenpätkät tuolla jakoblokissa tuonne öljypumpun runkoon, niin se ei lähde peruuttamaan sieltä. En ymmärrä, miksi tuota pultin takkaa voi vuotaa se öljy lorona. Sen ei pitäisi tuolta pystyä vuotamaan. Sinne tulee joku öljykanava jostakin täältä tiivisteen nurkan takkaa ja se sieltä pääsee pois. Nestelammikko ei ole lattialla, ainoa tuommoinen iso öljylammikko sieltä, koska se nyt vähän niin kuin roiski se öljy, se ei osunut tuonne asti. Ja laturi pitää viedä hoitoon, huoltoon. Sen kanssa on ongelmia. Sitä ei saanut pyörimään sitä laturia niin kuin ollenkaan. Ja siellä on niin sanotusti langat jostakin vissiin poikki tuota sisältä. Kenttäkäymin johto on kuollut esimerkiksi. Lähti ainakin tulille, ei muuta kuin vaan kovaa duunia. Nyt otan juhannuksen vähän niin kuin loman kannalta, en jaksa rastaa. Mä oon nyt tehnyt pitkää päivää ja iltaa tuon kanssa niin nyt pitää pikkusen vähän huokasta, mutta sitten kova setti, että sapi oulaisiin valmiiksi. Heittäkää kommenttia. Saa tilata kanava. Jomro. Vesipumppu ei vuoja onneksi. Tuo vesipumpun alavesiletku, siellä ei ole permanteksin lakkaa, niin tuo näyttää pikkusen hiikkoilleen tuo letkuliitus. Mutta pumppu on kuiva. Ja kampiakseli etu Stefa, kampiakseli on kuiva. Se ei vuoja. Tuo kuvernööri ja tuo öljyn suorati on nyt se, mistä se puskee se öljyn peilolle, mutta ihan viimeiseen asti pelkäsin, että se nokka-akseli on väärinpäin. Mulla oli vaan koko ajan takareimossa semmoinen epäilys, mutta onneksi lähti tulille ja aika herkästi lähti tulille. Semmonen juhannussavu. Mennään ääni mennä ihan kähheeseen tämän pakokaasukatkun takia, pitää lähteä pois tätä hallista. Nähdään ja palataan.